Oikein hyvää päivää katsojat ja tervetuloa seuraamaan Toimistopoikien Onko Outoa? -videosarjaa. Ai onks tää niinku sarja? Sarjahan voi päättyä yhteen jaksoon. Kyllä, ehdottomasti. Me ollaan kysytty yleisöltä kysymyksiä, onko outoa, onko noloa, teetkö näin, etkö tee näin, ja yleisö on päässyt vastaamaan kysymyksiin. Ja nyt me katsotaan, että miten meidän panelistit ja herra tuomari tässä itse tekisi kyseisessä tilanteessa. Onko outoa pelätä styroksia? Mutta kyllä tää ei, vai saako perustella? Mielellään kyllä tai ei, mutta jos on hyvä perustelu, niin sulle tulee kyllä siihenkin mahdollisuus. No niin, Sere, mitä laitoit taulu? Ei. Ei. Kyllä. Kyllä. Siis teidän mielestä on outoa, että pelkää styroksia? On. Siis, on. Eikö kummin päin? Mitä on nyt ihan idiootti tässä? Riippuu siitä, että mitä sä haluaisit vastata. Eli pelkää styroksia. Eikö vaan, onko outoa? Ei ole outoa. Oh my god. Eli sä tuut team A. No mä tuun team A. No niin, ei sohva. Let's go. No niin, joo. Okei, okay, yeah buddy. Tää on ihan easy biisi. Eli Veikka. Miksi on outoa nyt, kun sulla ei ole enää partneria? Niin. No siis, faktahan on se, että sä ei tee sulle mitään pahaa. Ei se hyökkää sun kimppuun, sä et voi kuolla siihen, se ei voi satuttaa sua. Tää on vaan joku pään sisäinen juttu. Mut siinä on nyt kolme kuitenkin, jotka niinku pahin asia elämässä on styroksi, niin onko niinku jotain, mikä? Missä nimessähän mä en pelkää? Sä et pelkää. Sä et kysyttiin, pelkää. En pelkää, mutta kysyttiin, että onko outoa pelkää. Eiks niin? Joo, entäs kysyttiin. Kysyttiin, että pelkääkö minä? Joo. Niin. Niin, kyllä mä ymmärrän sen soundin. Kansanmies. Soundi. Esimerkiksi se soundi, se tota... Älä! Sä tiedät. Mä en halua edes tietää. Esimerkiksi liitu ja tää on aika paha joillekin. Sitten on jäinen ikkuna, kynnet autossa. Mites tommonen haarukka ja lautane, se osuu siihen? No niin. Minkä takia nyt tästä pitää heti aamulla tässä lähteä? Mulla on neljä, että mennyt kylmät. Jos mä pääsisin eroon siitä fobiasta, sehän on siis styroksofobia, se on ihan niin kuin tutkittu juttu, 2/3 suomalaisista kärsii siitä. 2/3? Oho. Niin kuin jostain tietystä kaveriporukasta vai koko kansasta? Ei kun siis anteeksi, niin tästä, 2/4. Tästä otoksesta. mulla on vähän pieni otos tässä näin. Joskus, vaikka kun tänne tulee toimistolle styroksia, niin mä näen, tuolla niin 20 metrin päästä, että jollain vaan on styroksia. Niin, sä lähet kotiin. Niin mä oon silleen niin vaikeroin täällä ja pidän korvista kiinni. Onko se ääni vai mikä se tuntuma vai mikä siinä väri tai mikä? Mä oon lähtenyt siitä äänestä, mutta kun mä tiedän, että se ääni on niin paha, niin pelkästään, että mä näen sen, niin mä alan kuvitella sitä ääntä. Ja sit mä alan kärsiä. Miltä tuntuisi hypätä niin kuin semmoiseen, kun styroksihan on yleensä kiinteitä, mutta nehän koostuu semmoista pienistä palloista. Hmm. Niin styroksipallo mereen, miltä tuntuisi? Jos siinä olisi pelkkiä niitä pikkupalloja. Se voisi olla semmoinen kohdataan pelkoni video. Onko tässä meille nyt sitten, mä en jatka tätä seuraava lauta, video. Veikka video. Ymmärs varmaan. Joo, katsotaan mitä joskus sit järkätään. Milloin sulla on synttäreitä? Ei ole enää synttäreitä. Onko siis sulla sitä omakohtaista kokemusta, mistä se on niinku lähtenyt tämä pelko? Onko se joku lapsuuden sitten tämmöinen trauma? Mä en itse asiassa niinku tiedä. Mä oon jopa siis selvittänyt tätä täällä niinku yliopistotasolla. Oho. Näitä niinku tämmöistä irresistible tässä vai sounds. Pitää muistaa kaikki, että tässä vieressä meillä on insinööri. Diplomi-insinööri. Ei mitään juttuja näistä. Niin tehtiin siis semmoinen tutkimus ja me ihan niin otettiin ihmisiä paikan päälle ja me yritettiin selvittää, että onko se pelkästään se soundi vai onko se niin se tuntuma ja se. Me näytettiin erikseen niin videolla, kun joku vaikka raapii semmoista liitutaulua ja sitten pelkästään se liitutaulu ääni. Niin kumpi se oli? En muista. Hyvä tutkimus kuitenkin. Hyvä tutkimus. Se oli kesä tommonen. Projekti. Kesäprojekti. Kiva, että et kutsunut mua paikalle. Olisi ollut vähän tylsää. Niin. Tuuks tämmöiseen testiin ja sit mut laitoin jonkin huoneeseen kattoo styroksiin hinkkaamista. Mitä on kansa ollut mieltä? Onko outoa pelätä styroksia? 62% on vastannut, että ei ole outoa pelätä styroksia. Eli me ollaan enemmistö. Kansa, mä rakastan teitä. Onko miesten pissaaminen istualtaan hyväksyttävää? No, juontaja voi aloittaa. Kyllä on. On, eli kyllä on. Yeah. Ei. Ei ole. Kyllä. Come on. Hei. Joku nyt.
Suhi, sä oot varmaan käsittänyt tämän väärin taas. En ole. Tiedätkö, on mitä sä vastata? On hyväksytty. On. No nyt mä keskityn. Ja etkä kirjoittanut kyllä tai ei, vaan on. No se meni vähän. Hei, kaikkeen ei voi keskittyä. Okei, seuraava kerran sitten. No mut vähemmistö pissaa ja roli. Siis teidän mielestä on ihan fine, kun joku menee pöntölle eikä pisuaarille. Et se on ihan niinku silleen... Onko sun himas pisuaari? No ei oo, mutta jos on niinku kaksi vaihtoehtoa ja sä valitset se, että sä menet istumaan. No se on, eihän kukaan nyt niin tee. No tekee. Mutta... No riippuu vähän kyllä. Eihän kukaan nyt noin tee. Tekee. Ja kyllähän mä nyt kotonakin, kun ei oo pisuaari, niin seison ja pissaan. En mä nyt mene istumaan. Siellä mä istun. Miksi? No koska yleensä se vessassa käynti on mulle ihan niinku semmoinen niinku rentoutumishetki. Mähän en käy vessassa niinku sen takia, että sinne pitää mennä äkkiä vaan. Se on niinku hetki silleen... Ovi kiinni ja vapaa-aika. Kyllä. Kyllä sä tuut oppii sen isänä varmasti, että se kannattaa istua ja hyvin pitkään. No toi kyllä pitää itseasiassa paikkansa. Miksi isä on koko ajan? Isä vaan pissaa. Venä hetki, tulee vielä. Eturauhanen ajatan. Roni ravistaa vielä hetken. No joo. Ei mene Roni kotielämään sen enempää. Mut mikä tää juttu on, että ihmiset tykkää rentoutua silleen ulostaessa? No se on varmaan se, kato, kun pääsee semmoiseen omaan tilaan, missä ei ole muita. Siinä voi hetken ihan hengitellä, ottaa easy, lukee päivän uutiset, hetken olla läsnä itsensä kanssa, jatkaa päivää siitä. Eli siis välttelette töitä. Niin mä mietin just, että onko tässä tämmöinen niinku yrittäjä versus työntekijä asettelu. Että yrittäjä nopeasti pöntölle seisten, ei ole aikaa mennä istuu. Ja pakko miettää, että radiotöissä mä kyllä käyn pisuaarilla. Siellä ei auta kuule olla silloin, kun tapahtuu jotain muuta. Mutta se, että jos niinku joku ei osaa, tiiäksä. Esimerkiksi mulla on kaveri, joka siis oppi pissaamaan seisten vasta 24-vuotiaana. No mut hän ei onnittanut hänelle. Ja siis ei siinä mitään. Ei todella. Oli se kyllä se vähän niinku silleen nauratti, kun et hän ei niinku, myös, että hän ei osaa. Mikä siinä niinku oli vaikea? Se kontrollointi vai mikä siinä on niinku? Siinä joku varjako oli vai mikä siinä oli? No sitten kato, se on varmaan just se, että jos on ollut joku perhe, missä on niinku... Siellä on ollut tarkat siisteyssäännöt ja rajoitteet, niin sitten siinä voi käydä niin. Mutta jo hän sitten kertoi, että hän oli oppinut siis kusemaan seisteen ja hän niin kuin aina kertoi, että hän on nyt niin kuin useamman viikon jopa kussut seisteen. Se on tärkeä taito. Niin ja sitten kun mä kävin katsoa siellä, että mestoi, niin kyllä joo, huomasin, että tämä oli kussut seisteen. Mutta onhan se nyt tärkeä niin kuin taito. Että jos sä et osaa metsässä ja sä et osaa kusta seisteen, niin sun pitää mennä vaan niin kuin tyyliin. Tälleen näin johonkin. Miksi sun pitäis mennä noin? Miksi voi mennä kyykkyyn? Miksi pitää mennä noin? Tää on se seisomista se kyykyssäkin oleminen. Ei oo mitään niinku tukea. Oot säkin nähnyt, kun nainen pissaa metsässä. Se ei kylläkin oo. Et on istumisasennossa. Mä et voi rentoutua, jos tulee vielä toinenkin osoite. Oot kaveritten kanssa ulkona ja sit ootte lähtee baarista ja yksille mulla on ihan pakko käydä oikeesti kusella. Sit sä katot silleen, että onks kaikki ok, se makaa tuolla Kalevankadulla kylellä. Ei mä vaan kusella. Et kyllä jos mä näkisin jonkun tyyppi tolleen kusemassa jossain puskas, niin... On se mun mielestä outoa. Nyt kun sanoit ton asian noin, niin ymmärrän hyvin. No mitä kansa sanoo? No kansa on sitä mieltä, että miesten pissaaminen istualtaan on hyväksyttävää. 85% on sitä mieltä. On aika iso prosentti. Kyllä. Mut toi ei oo hyväksyttävää. Ei todellakaan. Noniin, ollaanko valmiita menemään seuraavan kerran? Joo, ehkä me ollaan. Katsojat ainakin on. No on ollut jo kauan sitten. Onko outoa, kuinka moni eri asia on nykyään yhteydessä internettiin? Lähetään Roni susta liikenteeseen. Sä oot tommonen elektroniikkamies. No niin, mitä sanoi? Mä oon sitä mieltä, että kyllä. Oi hieno siellä. Okki. On ihan hitokseen outo juttu. Kyllä. On outoa. Onks mä nyt taas ainoa? Kyllä. No olet. Onks se niinku... Jos niinku... Lähde nyt niinku kertoo, et... Anna kivulle ääni. Tyroks. Mun mielestä teknologia saa vähän huonon maineen just siitä, että tulee jotain hölmöjä tuotteita ja sit ne on siellä uutisissa, että hei kattokaa älyhaarukka. Et eks ihminen osaa syödä ilman, että haarukka kertoo sille, miten pitää syödä. Jos ensin ei tehdä jostain asioista älylaitetta, niin maailma ei mene eteenpäin. Joku oli se hölmö, joka lisäsi vaikka puhelimeen kaiken älyominaisuuden. Ja kaikki me ollaan varmaan ihan iloisia siitä.
Mä ymmärrän tavallaan sen, että on älyhammasharjat ja haarukat ja veitset ja oikeesti jengin uunit laitetaan päälle töistä. Niin kuin etukäteen, jos sä oot kävelemässä pakastepizzan kanssa. Niin onhan se siistii. Mut missä on ne old school, tiiätsä, kirkorottaleikit ja käpylehmät? Ne kaikki jää. Sä et oo senään ulkon, sä et enää näe, sä et käy hakee kaveri ovelta, sä soitat sille tai sit sä painat kohti vaan jotain nappulaa ja näin ja se kirtoo vihreä tai punainen, onko se vapaa vai ei. Niin tavallaan mä vaan tykkään niinku old school days, niin tavallaan siksi näin. Pelkäätkö sitä, että tämmöinen niin kuin sosiaalisuus kärsii siitä, sosiaalisuus kärsii, urheilullisuus kärsii ja sitä myöten myöskin kansanterveys kärsii. Mä en aio hakea politiikkaan, mutta... Kuulosti siltä. Entä älykello? No se on varmaan aika perusasia tälle. Jengi lähtee juoksemaan sen takia, että ne saa dataa siitä, kuinka paljon ne on ottanut askelia. Puhelinkin kertoo, että monta askelta sä oot ottanut. Sehän niin kuin kannustaa liikkua. En tiedä, jotenkin nykyaika vaan... Tämä on se tyhmää, esimerkiksi Oura. Sulla on Oura. Mulla on Oura, joo. Niin sä aina tiedät, että... Niin kuin Oura kertoo sulle, että oot sä nukkunut hyvin vai et? Niin kertoo. Kuinka monta? Mä tiedän itse, että mä nukuin viime yönä 4 tuntia ja mä en ymmärrä Veikan puhetta. Niin mä tiedän itsekin, että mä oon nukkunut huonosti. Mä en tarvi mitään Ouraa siihen, että mä oon se, oi vitsi, mä oon nukkunut huonosti. Mä oon nyt sitä mieltä ja jopa päätän sen nyt tässä, että seuraavan puolen vuoden sisään toimistopojat menee jollekin syrjäiselle mökille ja elää viikonlopun kuin 1950-luvulla. Anni vaan, että meillä ei ole sitten kameroita mukana. Se on ainoa, mitään. Mikä saa olla. Niin. Ja mikki. Siis me oltaisiin kaikki työttömiä ilman, että joku olisi vienyt teknologiaa eteenpäin ja tehnyt niitä älyjuttuja. Se on just tässä se ristiriita. Älykellot ja nämä on ihan ok, mutta siis mun mielestä se, että jonkun niin kuin uuni laitetaan päälle etänä tai astianpesukone. Onhan se niinku kätevää. Itse vaan katselisin, kun mulla ei ole sellaista, mutta... mieti. Mieti koi. Sere, mieti. Sä oot lähdössä Kanarian saarille lomalle. Ja sä oot siellä lentokentällä. Ja yhtäkkiä, ei vitsi, onko mulla uuni päällä? Jätiks mä sen päälle? Sulla appi, millä sä voit katsoa, että ui, jäi päälle, pois. Entä kotiovi? Joka ikinä kerta mä mietin, jäiks kotiovi, että laitoinko mä oven kiinni. Niin. Te tiedätte. Jäiks kahvinkeitin päälle? Niin. Entä jos ne olis kaikki sun puhelimessa? Ja sä olisit vaan silleen, kato, tosta onkin. Niin. No ei enää jatketa keskustelua. Tää olisi niinku, tää loputon. Tästä no niin, tää oli joo. Mutta oli hyvä, koska tää nyt... Kato, täällä tehdään käännötystyötä. Ai ei ole outo. Et sä voi vaihtaa enää. Mulla on tällä hetkellä semmonen tilanne kotona, että mullahan on siis älykaiutin, jolla pystyy laittamaan valot päälle ja telkkarin päälle ja googlata asioita ja kaikkea. Mut nyt siinä on joku bugi. Ja mä en saa mun valoja päälle. Tämäpä juuri. Sä et keksi mitään ratkaisua. Niinku miten sä voisit laittaa ne valot päälle? Mä en enää osaa käyttää. Mut siis pystyykö tommoselle tekemään silleen, että kun se on kaiutin, niin pystyt silleen puhelimeen puhua silleen, olen vartin päästä kotona, ja sit se kuuluu siitä kaiuttimista siellä. Joo. Oikeesti. Silleen, että sä voit sanoa kotiin, että onks jääkaapissa tomaatteja. Sitten käy kattoon ja... Kuka käy? Ei mulla mitään robottia siellä ole. No jos siellä asuu joku muu, niin... Niin on. Jääkaappi tietää itse, jos on älyjääkaappi. Ja mun mielestä on tullut semmoinen älyjääkaappi, mikä siis tunnistaa... Se on niinku yhteydessä johonkin tämmöiseen ruokalähettipalveluun, että se tunnistaa, kun sieltä puuttuu jotain. Wow. Niin se tilaa se automaattisesti sinne. Me tarvitaan toi. Lava bisseen puuttuu. Se on silleen, että on ei ne vakiot asettaa. Tää algoritmi vaan. Ai pitää olla toi alahylly täynnä. Mun on pakko mainita yksi argumentti, joka tuodaan aina tässä teknologiakeskustelussa. Ja se on se, että entä jos sun valot hakkeroidaan? Veikka on just se tyyppi, joka on silleen, että ai sulla on älyhammasharja. No mutta entä jos se hakkeroidaan? Ei. Kuka hakkeri jossain pimeässä kolossa on silleen, että jes, sain yhteyden Veikka Markkasen hammasharjaan. Nyt saadaan tärkeää tietoa, mitä myydään Dark Webissä. Veikka pesee hampaat kerran viikossa ja vain 2 minuuttia. Mut en mä halua, että tommonen liikkaa tosta tommonen tieto. Voi kukaan hakkeroida no, sua. No perhana, tehdäänkö semmonen itse asiassa haaste? Mä pyydän mun frendiä hakkeroimaan sun koko kodin. Okei, käy. No, mä vaihan mun vastauksen, jos se pääsee sisään. Okei. Okay. Kiva uhkalalla friendin. Joo, toi on kyllä. Toi on perun ala. Jos se mun frendi tulee oikeesti. Kyllä kun malja ala asteen, siellä luulee, että mun frendi hakkaa. Mitä mun frendi hakkaa? Näin se aika menee niin eteenpäin. No mutta hei, mitä on kansa ollut mieltä? Onko outoa, kuinka moni eri asia on nykyään yhteydessä internettiin? Niin 90% on sitä mieltä, että kyllä se on outoa. Jengi haluu takas kivikaudelle. No jengi haluu takas kivikaudelle, niin, mutta ei halu. Ne haluu, mutta ei halu. Ne haluu vähän niin kuin old good times, halutaan niitä niin kuin enemmän niitä sosiaalisia suhteita ja muita, mutta kyllä ne vaan sitten käyttää sitä älykelloa ja lähtee sen lenkuille, kun siinä lukee, että onko aika liikaa.
Oletko harrastanut ihmisten tarkkailua? Eli tässä ei nyt ole mitään onko outoa meininkiä. Kyllä niin, siis no, kyllähän musta tuntuu, että vähän niin kuin sitäkin tässä käsitellään, että onko se outoa. Mutta helpommin myönnä ehkä nyt silleen sen oman kokemuksen kautta tähän. Suvis, mitä vastasit? Kyllä. Kyllä olen tarkkaillut ihmisiä. Ei. Kyllä. Ja kyllä. Sä oot ikinä tarkkaillut kaupassa, mitä ei, miksikään tuolla on, tekeekään toi tortilloja. Eh. Mitä sit sun päässä liikkuu? Että teenkö mä ite tortilloja? Ja mitähän siihen tortillan väliin laittas? Siis mikä juttu? Te vaan niinku seuraatte muita ihmisiä, tuntemattomia ihmisiä. No, mähän oon niinku aina ollut tämmönen ihmisten tarkkailija. Ja monella eri tasolla. Se joskus on semmoista hyvin pintapuolista silleen niinku, että semmosia tosi niinku nyansseja. Mut välillä se saattaa olla silleen, että jos mä oon vaikka niinku bussissa, niin mä saatan kuunnella mitä siellä niinku muut puhuu ja miten ne on. Salakuuntelet? No salakuuntele, joo. Periaatteessa, joo. Se on hauskaa kavereitten kanssa, varsinkin jos on niin kuin, mä oon kaverin kanssa bussissa ja sitten me kuunnellaan tiedätkö, samaa keskustelua. Niin se on upeata, miten me voidaan sit jatkaa sitä niin kuin meidän kesken. Sille, että mitenhän tossa on käynyt sitten. Aika mielenkiintoinen tilanne. Ja sit mulla on, jos mä esim. Työmatkoilla, mulla on semmoinen kokemus, että kun mä tulin bussilla aina samaa reittiä tänne, niin aina samaan bussiin hyppäsi sama tyyppi. Ja siinä mun bussimatkalla on siis monta tämmöistä oppilaitosta. Se joka aamu tuli mun kanssa siinä samalla bussilla ja sit mä niinku mietin silleen, että joo, että toi varmaan on tossa koulussa ja noin. Mut sitten kävi juttu, että tuli kevät ja se yksi päivä oli laittanut niinku hienommat vaatteet päälle. Ja samaan bussiin hyppäs. Ja se meni sinne kouluun, jäi sillä samalla pysäkillä pois. Meni kesä, tuli syksy ja hän ei enää tullut siihen bussiin. Eli hän oli valmistunut. Sä et päässyt koskaan onnittelemaan sitä. En päässyt. Miksi te onnitellut silloin, kun sä ehkä niin teit jo silloin se johtaa? Silloin se havaintoi, että niin. Saattaa olla valmis. Vähän leikattiin ehkä. No ois pitänyt. Mutta olisi nyt ollut vähän outoa. Oisko? Siis tossakin tilanteessa teidän mielestä olisi ollut ihan fine, että Veikka olisi tullut se tyypin luokse ja sanonut silleen, että hei, mä oon tässä nyt seurannut sua. Vikas 2 vuotta. Ja mä oon käsittänyt, että sä oot tossa koulussa. Ja nyt kun sulla on toi asu päällä, niin sä valmistut. Niin mä haluaisin vaan onnitella. Mä oon tosi ylpeä susta. Se on niin haliseva. Ja se on silleen, ollut... ihanaa. Mäkin oon vähän miettinyt, että mitähän sä täällä oikein teet. Ja mä oon taas käsittänyt, että sä varmaan oot töissä jossain tuolla päin. Niin hei, mennäks kahville joskus? Mutta se, se on tarkkailu. Sitten ei ikin tuukkaan. Se on semmoinen suhde. Silki on varmaan ollut semmoinen samanlainen semmoinen tarkkailusuhde. Kyllä. Niin mihin se raja vedetään? Että sit jonkun päivä sä oot silleen, että mut entä jos se ei olekaan siinä koulussa? Mun pitää seuraa sitä. No niin. Millä suhistasolla sun tarkkailua? No mulla on kyllä silleen, että mä just tartun vähän niinku kaikkeen tommoseen, niinku puhe tulee aina väkisinkin silleen, että sit niinku kanava menee sinne, jos on vaikka ollut tyttöystävän kanssa bussissa. Joku puhuu ja joku juttu on siellä, niin me aletaan vaan kommunikoimaan just suoraan siihen, että jep, toi on muuten juttu. Mäkin tekisin samoin. Just näin. Siis te kuuntelette siis jotain keskustelua. Se on mukavaa. Sitten me katsotaan toisiamme silmiin ja sitten me kuunnellaan vaan muita, eikä tarvitse itse puhua mitään. Eli tehdään yksinkertaisemmaksi. Me nyt istutaan tässä bussissa. Noniin. Ja tuossa meidän eessä on 2 tyyppiä. Joo. Ja ne juttelee siinä, että oi vitsi, maistus kyllä tortilla tänään illalla. Pitäisikö mäkin muuten tehdä tortilla tänään? Te olette keskenään, te ette ole silleen... Ihan sairast, miksi? Jep, samaa mieltä. No toi on, mutta se on se tarkkailu, että sä oot huono tarkkailija. Entä sinä, minkälainen tarkkailija sä oot? No, viimeksi tossa eilen illalla, tää usein tapahtuu, kun mä oon yksin kotona, mutta myöskin silloin, kun en oo yksin kotona, niin kuulen rappukäytävästä ääniä ja avaan välioven ja hiivin ovireikänne. Ja mä katon ovireijästä, että mä selvitän, mitä siellä tapahtuu. Oikeesti, tää tarttu muhun kerran, kun mä olin viikon kippu. Mulla oli niin tylsää, mä olin kattonut 5 päivää kaikkia sarjoja ja muuta. Sitten mä en keksinyt mitään muuta, kun mä menin ovireikään ja katsoin, mitä rappukäytävässä tapahtuu. Mä olin kerran 1,5 tuntia siinä yhtäjaksoisesti näin. Ja 5 minuutin välein siellä tapahtui jotain, okei, toi meni. Mut tiedätkö, mä oon saanut paljon selville. Mä oon saanut selville, kuka polttaa röökiä, kun se kävelee joku tiedätkö, kävelee röökisuus sisään rappukäytävästä. Joo, eikö se maalta venaa 10 sekuntia, että se on ulkona? Musta tullut sisään ulo taalasmaa. Joo. Mut en mä heistä mitään muistiinpanoja laita. Ei se niin kriipi oo. Tää kyllä aika tarkat muistiinpanot. Miksi sä toi esille? Toi oli niin avius, että sä nyt teet niitä muistiinpanoja. En oikeesti tee. Mä teen vaan omaa mieleeni.
muistipano, mutta en mä nyt kirjoita mitään, että yläkerran naapuri. Ei me. Kaivaa vaan sitä hautaa. Ei. Mutta sitten ihan hyvin voi asua mun kaa niinku samassa kerrostalossa ilman, että mä niinku tiedän tuu elämästä hirveästi. Joo, mä en edes kyllä. Toi jälkeen, kun sä nyt avasit ton portin, mä en avaa enää siis mitään. Meilläkin naapurissa siellä on kaksi kissaa ja niillä oli kylässä yksi päivä yksi lisäkissa ja tälleen. En mä mistään muusta tiedä, kun siitä yhdestä ikkunasta nähnyt sinne joka päivä. Mut mä en. En mä nyt noin saada. Kestas tää keskustelu. Mä toivon, että tätä oltais käyty. Niin. Toihan voi leikkaa pois tän. Mun mielestä tota ei voi enää leikkaa. Siis mä en voi enää bussissa keskustella, koska kaikki kuuntelee. Ihan varmasti. Varmasti sun keskustelu kuuntelee. Siis mä oon vaan olettanut, että kaikki niinku tuijottaa vaan, koska mä oon somettaja ja tällä. Ei. Ne kuuntelee sun. Mä en voi kaupassa keskustella mitä. Tai siis ylipäätänsä niinku. Et sä voi tehdä mitään, jos sä vaikka käännyt hyllyllä takaisin, niin se on se, mikään takia toi käänty takaisin. Unohtikohan se jonkun jauhan. Tuossa on se hauska puoli, miten mä hauskuta itteeni, on välillä se, kun mä, jos mä huomaan silleen, että siinä mun vieressä vaikka joku, joka kuuntelee mua, niin sit sä heität semmosia niinku one-linereita sieltä. Niin oikein sille syöttejä. Kyllä, silleen. Et sä alat lähteä siitä ja silleen, että joo, kyllä se pitää lopettaa. Ja sit se jää se tyyppi siihen sun viereen. Se on se, mikä pitää lopettaa. Mikä pitää lopettaa? Joo. Tarvis kuitti. Kyllä se on se viimeinen päivä tänään. Ja sit se lähtee käyttää kaikille semmoisen, mitä tuota. Kaikki kuuntelee. Sä sen niin yli vaan. Ei puhu kellekään mitään. Kyllä se kuoli tänään, eikä se ollut mun vika sit, muistakaa. Nyt kun mä menen oikeesti himaan ja kiipeen portaat pitki, niin siis mä varmaan moikkaan kaikkiin niitä oven silmiä. Et jos siellä nyt sattuu olemaan joku. Kyllä mä väitän. Kela kuin kriipi se on, kun se tyyppi kattoo se yhtäkkiä Ronia. Mä oon just miettinyt, näkeekö se niinku toiselta puolelta, että mä oon siinä. No mutta hei, mitä on ollut yleisö mieltä? Oletko harrastanut ihmisten tarkkailua, niin kyllä vai? 72% reistä siellä. I knew it. On kyylännyt naapurista. Bum bum bum. Jotain ohikulkijaa. Mut en mä Roni sua tarkkaile, sä saat olla ihan mun seurassa saat olla ohi. Toi menee vielä oudommaks, kun sanot tolleen. Tunteeko kukaan muu olonsa surulliseksi tai ahdistuneeksi herättyään päiväunilta? Nyt please, älä ole ainoa. Roni on ollut hyvin yksimielinen tänään. Tarkoitan, että ainoa, joka vastaa aina erittäin. Kyllä olen tuntenut. Kyllä. En. Ei. Sä oot special nimenomaan. En mä tajua teitä. Mut nukut sä ikinä päiväunia? Nukun, ja mä oon erittäin onnellinen ja iloinen, kun mä tajuan, että ai, että mä oon saanut nukkua päiväunet. Miksi siitä pitäisi huolestua? Siis kun mulla on se tilanne, että jotenkin kun mä nukun päiväunet, mä herään, niin se on niin kuin sanotaan 95% kerroista. Mä herään silleen, että mulla on hiki, sit mua koskee päähän ja mun tekee mieli jotain niin kuin hyvää syödä. Eli sä nukut päiväunia pelkästään sunnuntaisin baariilla jälkeen? Toi kuulosti kyllä vähän siltä. No ei oikeastaan. Ihan muutenkin. Mä en tiedä mikä siinä on. Ja sit monesti ajantaju on ihan hävinnyt silloin. Et herää. Varsinkin tälleen, jos vähän rupeaa illat pimenemään, niin se on tosi kuumattava herätä, jos on jo ilta pimenty. Sä herät, sä oot silleen, nyt kello voi olla ihan mitä tahansa. Siis ihan menee kroppa sekaisin. Mulla tuo ahdistuneisuus, surullisuus, jos semmoista on niin ollut, niin se liittyy siihen ajan hukkaan, jos on nukkunut siis liikaa. Ei. Ja usein mulla on siis, että jos mä nukun liian pitkät päiväunet, niin mä oon tosi kärtty. Ja siis mä en haluis olla. Mut se on silleen, että mä herään, sit menee pari minsaa, mä saatan lähteä chillisti. Sit jos menee joku pieni asia, niin mä oon niin tosi kärttynen, vaikka mä oon just nukkunut. Et vois kuvitella, että tiedätkö, nyt sä oot nukkunut päiväunet vähän pidemmätkin, semmoista sä oot tosi virkeä. Ei. Vai siitä tulee semmoinen heräämisen kärttyisyys. Ja mulla itsellä siihen myös, mä nyt rupean pohtimaan tätä asiaa, niin kyllähän tää niinku traumoista tulee. Koska mulla on pari kertaa käynyt silleen, että mä oon iltapäivästä mennyt nukkumaan päiväunille, vaikka joskus 3:00. Ja sit mä nukun nyt tästä niinku tunnin tai jotain. Ja sit mä oon nukkunut tunnin, pistänyt sen herätyksen pois silleen, että okei, no niin, nyt on tunti nukuttu. No niin, vähän vielä tiiäks silleen tekee mieli. Sit mä oon jäänyt nukkuu, sit mä oon seuraavan kerran herännyt aamulla 5:30. Mä oon silleen, että ai niin, tossa on ollut treenit ja piti tähän kaveriin ja tälleen. Sitten mä oon silleen, että nyt mä yhtäkkiä oon nukkunut tässä 13 tuntia. Mä en ole niin kuin pitkään aikaa enää nukkunut päiväunia. Lukioajoilla tuli hirveästi vedettyä päikkäriä. Silloin oli aina ihan loppu. Koulun jälkeen meni vähän vetää päikkäriä, sitten heräsi joskus 9:00. Ihan siis niin, niin masentava olo, kun sä oot silleen, että no niin, koko päivä taas ja huomenna taas kouluun ja ei tehdä mitään. Ja haluatko te päästä eroon tästä ahdistuksesta? Joo, haluan. Joo. Mulla on teille ratkaisu. Älysormus. Oh, liittykää teknologia liikkeeseen. Siis oikeesti, se kertoo, että se teki hyvää, ja kun sä normaalisti pidät sun unirytmistä kiinni, eli meet 10:00 nukkuu, heräät 7:00, niin sit kun sä nukut päiväunet, niin ne ei levähdä.
ne päiväunet. Ja optimaalinenhan semmoinen päiväuni on semmoinen 30 minuuttia. Tai vähän, okei. Okay. Ei ole niin pitkä. Ei on. Ja sitä ja ennen. Sun menee niin kauan aikaa, että saa sitä unta. Niin. Sen takia mä yleensä laitan 45 minuutin päähän sen herätyksen, että mulla on 15 minuuttia aikaa siinä nukahtaa. Mutta jos nukkuu yli tunni, se on liikaa. Onko teille, tää on taas kun mä tuun tuolta kaukaa metsien takaa tänne Helsinkiin, niin tämmönen niinku ruokalepo, onko se täällä käsite? Onko se niinku, että sijasta on Välimerellä plus Siilinjärvellä juttu? Todennäköisesti. Mä oon huomannut just, että esimerkiksi viikonloppuisin käytää, että kun sä syöt, niin alkaa väsyttää. Mutta silloin kroppa tietää selkeästi, että nyt saa, että nyt on aikaa väsyttää, koska ei mun taas käy tätä arkena. Että jos mä syön ennen lähetystä, niin en mä silleen... Just alkaa, tiedätkö, työt. Joo. Ei se vaan väsytä. Se on ruokavaliosta kanssa kiinni, että arkena ei syö semmoista safkaa, että pitää se pieni hengähdystauko. Mutta viikonloppuisin vedät joskus kunnon grillimätöt ja sit oot silleen 45 minuuttia vaan tälle. Niin. Haluatteko tuommoisiin päiväuniin? Ronilla oli toi huono ratkaisu siihen, että miten nukutaan oikein niin mittaiset päiväunet. Mutta tämmönen vanhan kansan ratkaisu on se, että kun sä rupeat päiväunille, meet tälleen pötkölleen, niin kuulemma vanha kansa teki silleen, että ne otti lyijykynän. Tunnetta sitä, että sä pissaat istualta. Mutta sä meet pötkölleen tälleen ja sä rupeat nukkuun niitä päiväunia. Ja sä pidät lyijykynää tässä kädessä kahdella sormella. Ja sit siinä vaiheessa, kun se tipahtaa, niin sit siinä vaiheessa on aika herät. Eli silleen, kun sä oot just vasta nukahtamassa. Joo. Tämmönen. Tää on niinku kidutusta. Mutta sä tiedät, milloin se tipahtaa. Ja mistä sä tietää, että milloin se tipahtaa? Sit kuuluu ääni. Mut mä en ole esimerkiksi hotellissa nukkunut siis silleen kaverin kanssa, että siis siellä on tullut palohälytys yöllä ja kaikki on mennyt ulos. Mä oon vaan nukkunut. Enkä mä tiedä myös mitään koko jutusta on ollut. Sä oot päässyt siihen rapid eye movement -tilaan, joka kestää semmoset 1,5 tuntia. Varmaan alkuillasta tai alkuyöstä on tullut se palohälytys, kun silloinhan saa sitä parasta unta. Niitä ei ole ouraa, niitä ette tiedä. Joo. Niin, mutta eihän toi oura niinku ratkaise sitä, jos sä antaa vaan sulle noita tilastoja, mutta et se on niinku, pitää itse kumminkin tehdä se työ. Mä kyllä oon pitkään miettinyt, että hankkisi ton sormuksen. Mä en halua, koska sit mä vaan niinku... Kuunnelkaa tätä äijää, se on fiksu. No, mutta mitä on ollut kansa mieltä? 52% on vastannut, että he heräävät ahdistuneena päiväunilta. Mä otan tätä. 48% kuitenkin tasasin on mun. Kyllä, tasasin tänään. Joo, pidi. Älkää stressatko. No, mutta se vaan tulee, se on vaan silleen, että jotain on tapahtunut. Eikö tämä tuttu juttu show tässä? Taitaa olla, joo. Kommentoikaa alle, minkälaisia näkemyksiä teillä tuli näistä. Olitteko team kaikki muut vai team Roni, toisin sanoen. Painakaa tykkäys, jos olette toisen osa. Nämä oli mun mielestä ihan hauskoja. Kyllä. Nämä on hauskoja. Joo. Oppii ainakin teistä paljon. Kyllä. On. Joo, mutta en mä teitä tarkkaile, ei se kantaa olla huolissa. Miksi sä koko ajan tuot sen esille sen tarkkailla? Miettikää, me eikin keskusteltaisi tätä, ellei me kuvattaisi, ellei meillä olisi nyt kännykät pois. Ei me voida keskustella. Oi voi. Mielestäni olisi kiva, että me puhuttaisiin joskus niinku kameroiden ulkopuolellekin näin pitkään.